Joo, no niin, lauantai. Ja kehittelin tässä uuden harrastuksen itselleni, kun et oo kalasyö, niin voi jotain sentään vähän niinku pyydystää. Pihapiirissä on niin älyvapaa määrä noita kyykäärmeitä. Mä ajattelin, että nyt ne kyllä saa lähteä. Että mä otan niitä semmosella perhoshaavilla siitä kepillä ohjaan sinne haaviin ja sit laitan tommoseen kassiin. Mä käännän ton tommoseen kassiin. Siellä mulla on vähän heinää ja tommonen pahvi kivipohjalla, ettei toi kaadu toi kassi näissä kärryissä. Ja siellä ne pysyy aika hyvin siellä pahvin sisällä. Kyy on näköjään aika arka ja pelokas pikku otus. Niin tässä mä nyt on sitten viisi niitä jo napannut, että se on 5 enemmän kuin meritaimenia, jos lasketaan tällä lailla. Tai en mä tiedä, voisiko niinku lauantai-päivää paljon jännemmin viettää, että pikkasen ykkösolutta siinä nappailee samalla ja kuskailee käärmeitä tonne puolen kilsan päähän vähän rauhallisempiin paikkoihin. Sillä lailla.